Jarmo Junno, tänään Montenegrosta 2-1 voitto. Ottelussa sattui ja tapahtui ja aivan loppuun asti jännitys piti itselläsi pääpaketissa. Mitä tapahtui? No siinä tilanteessa vähän yritin puolustaa mahdollisimman tiiviisti sitä tilannetta, niin se vähän meni semmoiseksi niin sanotu haliotteen tai painiotteen otin kaverista ja sitten siinä vähän kädet heilui. Osui kyynärpää tuonne, vähän tuli verta vai, että muuten on ihan kunnossa, että ei mitään. No maali, taas. Mistä? on se melkoinen maaginen tuo sinun laukaus, kerrot maalista. No niin kuin olikin puhetta tuossa jo vähän aiemmin, että mulle pelataan aika paljon niitä erikoistilanteita. Mä pääsin kokeilemaan sitä vetoa taas ja no, se oli vähän niin kuin kopio siitä, mitä Vantaalla kävi, että otin siitä tatsin vastaan ja lähdin sitten ampuun ja Jyrkiäinen oli hyvin vastassa, että mä kyllä tykkään tuosta, kun mä otan vielä itselle sen tatsin siitä vastaan, niin siitä pääsee sitten rauhassa omasta tatsista tempaseen, niin maaliin se meni ja Jyrkiäinen on kyllä, se onko siellä maskissa pyörii, niin silloin ne menee vallot maaliin usein. No niin, jutelle tuota voittomaali 2-1, mitä sanot pelikaverina tuosta suorituksesta? No kyllä. Lopun suorituksesta, joukkueen suorituksesta? No, kyllähän se aika tiukille se meni, että tuota, mutta oli meillä, kyllä mä sanoisin, että se oli niinku ansaitut pisteet, että meillä oli kyllä valtavasti tekopaikkoja ja samoin tuossa ylivoimalla oli paikat naulata se peli, että tuota, nyt se Jyrkiäinen niittasi sen siitä ja kyllä pelasi loistavan peli ja oli varmaan tuota meidän tärkein jätkä tänään kyllä Jute. Ja Belgia tiistaina vastassa nyt kotimaahan ja palautuminen ja uudet kujat. Joo, ei mitään. Tässä nyt saatiin se mitä haettiin, että 3 pistettä täältä ja sitten saadaan suuri finaali sinne kotiin Vantaalle, että se on kyllä aivan mahtava homma, että siinäkö taistellaan, niin mitä tahansa siellä sitten voi tapahtua, että uskoisin näin, että en ole paljon vielä taulukkoa katsellut, mutta uskoisin näin, että kisoihin mennään, jos siellä kotona kaatuu sitten Belgia, että siinä on sitten aivan huikia porkkana meillä siellä kotona, että tuota, kaikki meni täällä hyvin siinä mielessä, että saatiin 3 pistettä, ei tullut kortteja, pelikieltoja, mitään loukkaantumisia, että ei muuta kuin ruvetaan satsaa sitten kääntäen katsetta sinne Belgia-matsiin. Kiitos. Kiitos.